Grammage Ritual soittaa Holy Terror, Integrity ja H8000 hardcore vaikutteista musiikkia. Bändi on perustettu 2001 syksyllä. Oikeat ihmiset ajautui yhteen sattumalta oikeaan aikaan ja koettiin, että tällaiselle bändille on kovasti tilausta meidän sisällä. Tähän mennessä ollaan julkaistu demo, EP ja splitti espanjalaisen Teething-bändin kanssa. Meiltä on tulossa, ollaan tuosta splitin julkaisun jälkeen siitä lähtien sävelletty ja työstetty tuota tulevaa pitkäsoittoa. Ja toivottavasti saadaan se ulos loppusyksyyn mennessä. Ollaan onnistuttu olemaan koko olemassaolomme aikana aktiivinen keikkailubändi, mikä on siinä mielessä hyvä, koska me koetaan, että se meidän musiikki on konkreettisimmillaan siinä live-tilanteessa ja keikkatilanteessa. Kaikki opittu tuntemaan tosi paljon hyviä ja mielenkiintoisia bändejä tämän orkesterin olemassaolon aikana ja olisi mahtavaa päästä tekemisiin uusien ja niiden tuttujen bändien kanssa jo aina enemmän ja enemmän. Elmufestin keikasta siitä tulee varmasti samanlainen kuin kaikista muistakin meidän keikoista.